Hei vaan kaikille. Mun nimeni on Eeva Hanström ja tässä omassa esityksessäni tuon esille kokemuksia vastaanotolta. Mikä fiilis sulla nyt on? Minulla on siellä Helsingin seudun psoriasisyhdistyksessä oma vertaisryhmä, jota vedän ja sen lisäksi seuraan aktiivisesti eri somekanavia, joten uskon, että psoriaattikkojen mielenliikkeet ja ajatukset ja ne tuntemukset ja kokemukset ovat tulleet aika tutuksi tämän viheliäisen sairauden kautta sekä siis omasta että muiden psoriaattikkojen aika laajallakin otannalla ja vinkkelistä tutuksi. Se näistä taustoista ja nyt sitten itse asiaan. Kun seuraan näitä someryhmiä, niin se semmoinen ehkä suurin kuhina ja kirjoittelu tuntuu liittyvän siihen, että sitä diagnoosia on niin vaikea saada. Se voi kestää jopa vuosikausia, tai sitten voi käydä niin, että olet saanut sen diagnoosin, mutta toinen lääkäri kumoaa toisen lääkärin tekemän arvion. Kun ei ole sitä diagnoosia ja kivut ovat kuitenkin jatkuvia ja kuormittavat kunkin sitä omaa jaksamista, niin pidemmän päälle jatkuessaan potilas varmaan saattaa turhautua, pettyä ehkä näihin sairaudenhoitotahoihin ja sitä kautta sitten masentua lisää. Tässä on valmiina semmoinen soppa tai kierre, josta voi olla vaikea löytää sitä ulospääsyä. Ne henkilöt, jotka ovat löytäneet tiensä johonkin vertaisryhmään, saavat varmasti tukea muilta vertaisilta ja ymmärrystä sieltä, mutta täytyy muistaa, että on siis todella suuri joukko ihmisiä, esimerkiksi nämä iäkkäämmät ihmiset, jotka eivät välttämättä ole somessa tai asu suurissa kaupungeissa ja jotka ovat vailla minkäänlaista tukea. Siinä koetellaan kestävyyttä, varsinkin jos tämä tilanne on jatkunut pitkään tai jopa vuosia. Kun vertaa näitä hoitomahdollisuuksia, niin huomaa, että Suomi on iso ja harvaan asuttu maa. Ja se, missä asut maantieteellisesti tai oletko julkisen vai yksityisen sairaanhoidon piirissä, tuntuisi myöskin vaikuttavan sään sairaudenhoitoon aika merkittävällä tavalla. Ainakin jos kuuntelee näitä psoriaatikkojen keskusteluja. Itse olen siinä onnellisessa asemassa, että olen aikanaan ottanut vakuutusyhtiöstä laajan sairaskuluvakuutuksen, joten minulla itselläni on mahdollisuus hoidattaa tätä omaa sairauttani riittävän tiuhaan ja kattavasti myöskin sillä yksityisellä puolella. Minulta on usein kysytty, että mikä on tärkeintä tai minkä neuvon antaisin jollekin toiselle psoriaatikolle. No, jos miettii potilaan itsensä kannalta, niin tässä tulee varmaan se tärkein asia. Hanki hyvä lääkäri ja se diagnoosi. Koskaan ei voi korostaa liikaa hyvän ja arvostavan potilas-lääkärisuhteen merkitystä. Siitähän se kaikki lähtee. Eli millä mielellä astuu sinne vastaanottohuoneeseen? Mistä niitä hyviä lääkäreitä sitten löytää? Tai voiko siihen itse vaikuttaa? Yksityisellä puolella voi varmaan paremminkin vaikuttaa, mutta kunnallisella puolella menet sinne, mistä se aikaa annetaan tai on varattu. Paljon myös kysellään lääkäreiden perään, että kuka osaisi kertoa, missä on vaikkapa Tampereen tai Oulun alueella asiantunteva ja hyvä lääkäri, joka on nimenomaan perehtynyt psoriaatikkojen tai psoriaasiksen hoitoon. Minulla itselläni on todella mahtava reumatologi, joka on hirmu välittävä, läsnä oleva, aidosti kuunteleva, ja jonka empaattinen ote luovat semmoisen turvallisen tunteen siitä, että oma sairauteni pysyy mahdollisimman hyvässä hoitotasapainossa. Siellä vastaanotolla on tässä vuosien varrella itketty ja naurettu, käyty läpi elämääni, puhuttu asiasta ja myös sieltä asian vierestä. Me ollaan ikään kuin tulleet tutuiksi. Olen aina saanut niitä semmoisia rohkaisevia sanoja, ja minut on otettu vastaan lämpimästi. Voin olla siis luottavaisin mielin, minulla on varmuus ja koen olevani hyvässä hoidossa ja varmoissa käsissä.
Omassa sairaushistoriassani juuri tämä kyseinen viisas reumatologi aikanaan ensikohtaamisellamme kertoi ja vinkkasi mahdollisuudesta osallistua Psoriliiton järjestämälle aurinkopainotteiselle sopeutumisvalmennuskurssille. Tuolla kurssilla tapasin vertaisiani ja sain hirmu kattavan määrän uutta tietoa. Se oli myös jonkinlainen käännekohta parempaan elämään ja loi valtavasti uskoa tulevaisuuteen. Sellaista uskoa, jota siinä sairastumisen kynnyksellä juuri eniten kaipasin. Olen joskus leikkisästi todennut, että se muutaman viikon kurssi siellä Kanarian saarilla tuntui, kuin olisin ollut TV:ssä nytkin pyörivässä vain elämää ohjelman kuvauksissa, ja joka päivä oli, kuin se olisi ollut minun, eli se Eevan päivä. No sitten, mitäpä ajattelee Pohjois-Suomessa pienessä kylässä tai kasvukeskuksen ulkopuolella asuva peräkylän Pentti tai Pirkko? Hän saattaa joutua odottamaan puolen vuoden tai hankalimmillaan jopa vuoden välein tapahtuvaa julkisen puolen vastaanottoaikaa. Se on muuten tosi pitkä aika. Kuukausien odottelua viikosta toiseen. Tullessaan vastaanotolle potilas saattaa olla aika lailla tunteet pinnassa, koska sitä vastaanottoaikaa on sitten odotettu kuin kuuta nousevaa. Ja jos niitä kipuja on ollut pitkään, saattaa potilas olla masentunut, turhautunut, epätoivoinen ja ennen muuta tosi sairas. Voi miettiä vaikkapa potilasta tai ajatella mielikuvaa, jonka liikkuminen vaatii suuriakin ponnistuksia. On kankea, kävelee niillä turvonneilla jaloilla jatkuvasta kolotuksesta kärsivänä sinne reumapolille vuosittaiseen tarkastukseen, täynnä suuria odotuksia riippuen potilaan senhetkisestä sairauden tilasta. Ja mitä siellä on sitten vastassa? Tulenko jälleen pettymään? Otetaanko minua todesta? Tuon tässä seuraavaksi nyt esille yhden tosielämän huonon esimerkin potilaan kohtaamisesta. Yllä mainitun tilanteen kaltaisissa olosuhteissa eräs vertaisryhmäni, huonossa hoitotasapainossa oleva keski-ikäinen nainen, meni pääkaupunkiseudulla poliklinikka vastaanotolle. Kyseinen lääkäri oli kiireisen oloinen, ei juuri kysynyt potilaan vointia, ei kääntynyt tuolissaan, vaan keskittyi selailemaan laboratoriotuloksia, tehden niistä omia muistiinpanoja keltaiselle postit-lappusille, joita tämä lääkäri liimasi pöydän pintaan ja tietokoneen reunoille. Hän puhui auttavaa suomen kieltä, eikä koko vastaanottoaikana kääntynyt juurikaan katsomaan potilasta. Hän määräsi kipulääkkeitä ja oli sitä mieltä, että potilaalla ei ollut riittävästi reumasairaudesta kertovia merkkejä, ja niinpä hän palautti potilaan jatkohoidon poliklinikalta terveyskeskuspalvelujen piiriin. Tämä potilas lähti täysin nujerrettuna itkien sieltä vastaanottohuoneesta. Tämän tarinan vastaanottotilanteessa mukana ollut sairaanhoitaja tarjosi nenäliinoja, ja kuitenkin omalla käytöksellään pyrki rohkaisemaan ja luomaan potilaalle edes jonkunlaista toivoa, ehkä kenties siitä paremmasta tulevaisuudesta tämän vastaanottokäynnin perään. Sekä opasti häntä hakeutumaan joko toiselle lääkärille tai yksityiselle puolelle. No, miten tämä vastaanottotilanne sitten sujui? No sehän sujui erittäin huonosti. Tässä tullaan juuri siihen, kuinka tärkeää on, että edes joku sieltä hoitavasta tahosta siellä vastaanottohuoneessa osoittaisi potilaalle, että häntä kuunnellaan, hän on tärkeä ja hänet kohdataan ihmisenä. Tässä kohtaa se oli tämä vanhempi ymmärtäväinen hoitaja. On erittäin tärkeää, että potilas kokee tulleensa kuulluksi ja kohdatuksi. Tämä on surullinen tapaus. Mutta tämähän on vain yksi tapaus ja tarina muiden tarinoiden joukossa. Mutta näitä tapauksia kuulee. On surullista, että hoitosuhde katkeaa ja potilas jää masentuneena melkoisen yksin ja ihmeissään niin sanotusti oman onnensa nojaan, ilman diagnoosia ja ilman jatkosuunnitelmia täysin lytättynä. Ei liene yllättävää, että tällaisen kohtelun jälkeen potilas itsekin alkaa epäilemään olevansa jollain tapaa joko hullu tai ainakin luulosairas. Tänä päivänä
tämä kyseinen kertomuksen henkilö on hoidon piirissä. Hän hakeutui yksityiselle puolelle, voi kohtalaisesti ja on reumasairauden vuoksi osittaisella kuntoutustuella. Mutta tämä vuosien taistelu on kuitenkin jättänyt jälkensä ja hän koki pitkään katkeruutta siitä, että häntä eikä hänen sairauksiaan tai kertomuksiaan oireista otettu todesta ja niinpä hänen vointinsa paheni entisestään. On tosiasia, että esimerkiksi nivelsorissa akuutissa tulehdustilassa hän ei aina tuo sairauden tila välttämättä näy tulehdusarvoissa. Itsellänikin nuo tulehdusarvot huitelevat yleensä siinä 12 tietämissä, joka kuvastaa melko pientä tulehdustilaa. Noilla arvoilla minutkin saatettaisiin heittää sieltä sairaalasta ulos, vaikka oikeasti olen saattanut pyöriä yöt kuukausitolkulla ja kärvistellen mennyt seuraavana päivänä töihin. Tämä sairaus tekee myös semmoisen tepposen, että aina ei vaan jaksa valittaa. Voi olla väsymystä tai ne kivut jollakin tapaa arkipäivästyvät, kuten sanotaan. Tuntuu, että se kynnys jäädä kotiin sairastamaan on välillä turhankin korkea. Vahvalla tulehduskipulääkekuurilla saan itsen jälleen taas jotakuinkin riittävään työkuntoon. Päivä kerrallaan mentaliteetillä. Työelämän paineet, hektisyys, petturin tai raukkamaisen valittajan leima ja omassa työssä pärjääminen ja työpaikan säilyminen painavat siinä vaassa myös toisella puolella. Tuntuu, että on vain pakko jaksaa, välillä jopa hinnalla millä hyvänsä. Kroonisesti sairas saattaa myös miettiä, kuinka paljon oma sairaus vaikuttaa perheessä ja kuormittaa esimerkiksi lähipiiriä ja ystäviä. Ehkä sitä haluaa myös suojella ja säästellä lähipiiriään peittämällä oireita. Olen myös törmännyt siihen, että aika monen ulkopuolisen on vaikea nähdä tai ymmärtää tämän sairauden taakse. Ei ehkä ymmärretä, kuinka kipeä tai väsynyt saatat olla, se mitä tunnet ja miten jatkuvat säryt vaikuttavat. Kuka ja mikä on se taho, jolta voit saada apua ja joka joko osaa tai uskaltaa tarjota sitä apua. Jokainen, ihan jokainen meistä tekee työtään omalla persoonallaan. Olit sitten kaupan kassa tai lehtimyyjä tai terveydenhoitoalan ammattilainen. Millä tavalla kukin voisi kasvattaa itseään sitä ehkä empaattisuuttaan tai myötäelämisen kykyä? Nähdä kokonaisvaltaisesti tässä tapauksessa se potilas, se ihminen siinä. Tai asettua ehkä potilaan asemaan. Voisiko näissä kohtaamisissa vaikkapa ajatella, että mitäpä, jos tuo toinen osapuoli olisikin siskoni, veljeni tai kenties äitini? Miten kohtaisin ja miten kohtelisin? Meillä kaikilla on varmasti kiireisiä päiviä. Vastaanotolla voi myös olla potilaita jonoksi asti. Ja kaikkihan me olemme vain ihmisiä ja yksilöitä. Ja varmasti kaikille osuu myös niitä huonojakin päiviä. Jäin miettimään, että saavatko terveydenhoitoalan työntekijät, lääkärit ja hoitajat kukin itse riittävästi tukea omalta työyhteisöltä, esimieheltä, osastoltaan. Ja kokevatko esimerkiksi tärkeää työtä tekevät hoitajat ehkä olevansa osa jotain suurempaa yhteisöä ja vain pieni osa toteuttavaa ratasta, jossa puurretaan. Erityisesti näin koronaepidemian aikana olette kaikki todella kovilla. Nostan teille ihan kaikille hattua ja arvostan tekemäänne työtä. Tässä asiassa on niin monta puolta. Mutta voisiko siitä vastaanottoajasta nipistää tälle tärkeälle asialle sen muutaman minuutin ja ottaa mielen hyvinvoinnin puheeksi tai kuinka potilasta voisi sitten ohjata eteenpäin ja jos niin minne? Itse toimin koulumaailmassa erityistä tukea tarvitsevien oppilaiden parissa. Välillä jään oikein pohtimaan, että saakohan missään työssä yhtä palkitsevaa tunnetta siitä, kun asiat sitten lähtevät rullaamaan. Aika pieniä juttuja, mutta ihan tosi suuria ja tärkeitä sille jollekin. Nuo sanat saattavat kannatella vuosia eteenpäin ihan aikuisielle saakka. Meillä kaikilla on varmasti näitä kouluajan muistoja,
siitä jostain opettajasta tai henkilöstä, joka sanoi sen jonkun kannustavan sanan ja valoi uskoa sinuun, kuinka hyvä, taitava ja merkityksellinen oletkaan. Ne sanat, kun joku kysyy, että mitä sulle kuuluu tai mitkä on nyt ne fiilikset, saavat todella suuren merkityksen. Ollaan sitten koulussa oppilaiden parissa, nyt aikuisina vapaa-ajalla tai vaikka siellä vastaanottotilanteessa, ihan missä vaan. Kun joku on sinusta kiinnostunut. Noissa kohtaamisissa pitäisi pysähtyä ja kysyä itseltään, että mitä itse annan ulos tai miten kohtaan toisen henkilön siinä tilanteessa. Millä keinoin voisin osoittaa olevani aidosti kiinnostunut ja antaa itsestäni ulos se paras, empaattisin minä. Älkää siis yhtään säästelkö sanojanne. Se hetkellinen hymyn häivähdys ja se silmiin katsominen, kannustaminen tai joku tsemppilause tai se kysymys, mitkä on nyt sulla fiilikset, tuntuu vaan niin tosi hyvältä. Se saattaa kannatella pitkään, paljon, paljon pidempään kuin saatatte arvatekaan. Ja lopuksi haluan kysyä vielä, että saako lähettää terveisiä. En tiedä, onko Terveystalon Jari Pöllänen tässä webinaarissa kuulolla. Jos olet, niin sanon, että olet ihana. Kiitoksia.